Tervetuloa kuuntelemaan Mehiläisen Pisto-podcastia. Minun nimeni on Andrea Alvarez-Tarjasalo ja toimin Mehiläisen työelämäpalveluissa asiakkuuksista ja markkinoinnista vastaavana johtajana. Koronapandemian aiheuttamaa poikkeusaikaa on eletty jo lähes vuosi. Tämä on kieltämättä ollut yksi suurimmista muutoksista työelämässä ja sitä kautta vaikuttanut myös isosti johtamiseen ja esimiestyöhön. Tänään keskustellaan esimiestyön ja johtamisen muutoksista ja kanssani teemasta on tullut keskustelemaan Tokmannin henkilöstöjohtaja Sirpa Huuskonen ja Mehiläisen henkilöstöjohtaja Tatu Tulokas. Tervetuloa Sirpa ja Tatu. Kiitos. Kiitos. No niin, mennään vähän tähän johtamisen teemaan, etäjohtamiseen ja live-johtamisen maailmaan. Niin mitä Sirpa sä ajattelet, että mitkä on ne suurimmat eroavaisuudet etäjohtamiseen ja tällaisen niin kuin läsnä olevan johtamisen välillä? No kuten termikin kertoo, läsnäjohtaminen ja etäjohtaminen, niin näkisin, että läsnäjohtamisessa luonnollisesti tällainen näköhavaintoihin perustuva johtaminen on totta kai huomattavasti helpompaa. Esihenkilölle, joka näkee tiiminsä päivittäin, niin on helppo havaita siinä, tehdä omia havaintoja, että onko sillä työporukalla hyvä työn tekemisen fiilis, onko siinä kaikki mukana, miten porukka jaksaa. Samoin myös jollakin kahvitauolla on helppo pysähtyä kysymään, että miten menee, kuinka jaksat. Ja tavallaan esihenkilö pysyy ikään kuin piikillä siitä, että miten mun tiimi voi. Sen sijaan etätyöjohtamisessa tällaisten havaintojen tekeminen on luonnollisesti vaikeampaa. Ja näkisin, että etätöissä niin erityisesti korostuu sitten, että minkälainen kulttuuri, johtamisen kulttuuri yhtiössä on ollut ja mihinkä on totuttu. Että jos yhtiössä on ollut vahva johtamisen kulttuuri, on tietyt toimintatavat ja mallit esimerkiksi siihen, että pidetään viikoittain tiimipalavereita, viikkopalavereita, isompi joukkue kokoontuu kuukausittain, on säännölliset tapaamiset, niin se tulee luontevammin myös sitten siinä etäjohtamisessa. Et silloin kun et voi ajatella niin, että läsnäjohtamisessa voisi joskus ajatella, että minähän näen päivittäin heitä, että mähän tulen siinä kysyneeksi, että mulla ei tarvitse olla niin muodollisia palavereita, eikä näin kun mä tiedän, kun mä näen. Niin jos sitten se on ollut sellainen johtamiskulttuuri, niin siitä on vaikeampi ollut siirtyä tällaiseen etäjohtamisen kulttuuriin, jossa kun sitä havainnointia ei tapahdu arkena, niin sulla täytyy olla jonkinlainen johtamisen rytmiikka. Ja sitten sun on täytynyt opetella se, että täytyy varata palaveri ja täytyy olla jotkut käytännöt siihen. Että nyt jos koskaan niin etäjohtamisen aikana, niin tämmöinen vahva johtamiskulttuuri on noussut arvoon arvaamattomaan. Ja ehkä myös se, että esihenkilötyö on oikeasti työtä. Se ei ole vaan niin, että sä teet ehkä ne omat arjen työtehtävät, mitkä monelle esihenkilöllä on myös asiantuntijatyötä, mutta että se vaatii myös ihmisten johtamista ja siihen käytänteitä. Eli selkeät struktuurit ja mallit ja toimintatavat entisestään korostuu tässä ajassa. Kyllä, näin mä näkisin. Joo. Ja sitten se, että toki myös se, että etäjohtamisessakin on joskus nähtävä niitä ihmisiä, on oltava käytäntö, että hei, nyt pannaan kaikki kamerat päälle ja nähdään toinen toisemme. Ainakin silloin, jos se tiimi ei ole valtavan iso, niin sen pitäisi olla aika luontevaa, jolloin se jonkin sortin käsityksen saat siitä, että näyttääkö siltä, että mun väki voi hyvin ja jaksaa ja siellä on kaikki iskussa. Kiitos Sirpa. Mitä sä Tatu sanoisit, miten Mehiläisellä on otettu minkälaisia toimintamalleja nyt sitten tämän etäjohtamisen tueksi? No, ensinnäkin on hyvä muistaa, että meillä on hyvin erilaisia toimintoja, että kun me toimitaan alueella, jossa on itse asiassa jatkettu työtä hyvin samaan tapaan kuin ennen koronapandemiaa ja meillä on aina ateriapalveluista yksityisiin lääkäripalveluihin ja niin edelleen toimintaan, niin monet toiminnat ja toiminnot, mitä ollaan lähdetty tekemään, niin ne eroavat hyvin paljon toisistaan. Et ehkä se isoimpana asiana on se, että tilannekuva ja tietoisuus sit ihmisille, että missä ollaan ja minne mennään, niin se on isossa kuvassa kaikilla hyvin selkeä. Ja tämä on ehkä sit korostanutkin sitä, että me ollaan ylläpidetty ja jatkettu niitä johtamisrakenteita, mitkä meillä on ollut sitten aikana ennen tätä pandemiaa.
eli meidän vuoden kickoffit ja meidän vuosijuhlat ja erilaiset infot ja vastaavat. Ja itse asiassa niitä ollaan pyritty jopa laajentamaan isommalle joukolle, jotta se tilannekuva ja se suunta on kaikille selkeä. Sitten varmasti erilaisia teknologian hyödyntämisiä on otettu käyttöön tiimityössä, jossa sitten kuitenkaan ei pysty lähityötä tekemään meidän IT-digipalveluissa, vaikka taloudessa, HR:ssä ja vaikkapa markkinoinnissa. Eli totta kai ollaan hyödynnetty sit sen mukaan. Mutta ehkä näitä kaikki yhdistää se, että ollaan hyvin paljon menty siihen suuntaan, että todellakaan niin kuin one size does not fits all, että ne ratkaisut, johtamisen tukimallit ja tukikepit ja työkalut, niin niiden pitää olla hyvin vahvasti mietittynä siihen kuhunkin toimintaan. Et ei voi sanoa, että tämä malli toimii kaikille. Tilannekuva ja sitten se semmoinen tilannejohtaminen ja etenkin kun me toimitaan nyt sosiaali- ja terveydenhuollon alalla, niin tämmöinen tilannejohtamisen malli meillä on jatkuvaa, käsitellään pandemiaan liittyviä asioita ja niin edelleen, mutta sitten ollaan pyritty vahvistamaan sitä meidän johtamiskulttuuria, sitä, että me mennään koko ajan eteenpäin ja tehdään oikeita asioita. Ihmiset tietävät sitä, mitä tapahtuu. Eli semmoinen tietty niin kuin turvallinen framework siellä taustalla ja tiedetään, mihin suuntaan ollaan menossa ja tavoitteet ja visiot selkeänä. Kyllä joo, pelikenttä on muuttunut ja tilanne on vähän erilainen, mutta meidän pitää siihen pystyä sopeutumaan ja itse asiassa tehdä niin kuin ratkaisuja, jotka antaa meille sitten etulyöntiasemaa sitten markkinoilla ylipäätään. Saanko mä kommentoida? Kommentoi. Toi Tatun sanonta, että one size doesn't fit all, oli aika hyvä. Eli nyt kun äsken kuvasin tätä etä- ja lähijohtamisen eroa, niin siinä on niin kuin mun mielestä korostuu myös se, että se henkilö tuntee ihmisensä, tuntee omat ihmiset, tietää myös heidän vastuualueensa ja tavallaan myös sitä johtaa sen mukaan. Näkisin, että monelle päällikölle niin kuin voi olla vaikeampi sitten esimerkiksi johtaa jotain assistenttia, kun hän on tottunut johtamaan niin kuin niitä asiantuntijoita ja niiden tavoitteiden johtaminen on selvää. Mutta johdatko sinä sitten kaikkia niitä tukihenkilöitäkin? Ei heitä voi jättää yksin. Ja tavallaan täytyy olla malli myös, jolloin sä niin kuin olet heihin kontaktissa ja katsot, että kuinka sä jaksat ja kuinka sä heidän suoriutumistaan niin kuin johdat ja heidän hyvinvointiaan. Eli niin kuin oman porukan tunteminen, oman porukan tehtävien tunteminen myös korostuu tässä. Kun sä et näe, niin sun pitää olla siitä niin kuin jotenkin enemmän hereillä ja esihenkilön niin kuin tavallaan vastuu siinä niin kuin korostuu. Kyllä. No miten hei, sekä Tokmannilla että Mehiläisellä monet tekee työtä siellä edelleen paikan päällä kaupoissa ja hoivakodeissa ja etulinjassa niin sanotusti, niin minkälaista tuoko tämä niin kuin jotain painetta nyt tavallaan niille henkilöille, jotka ei voi tehdä etätyötä, niin miten tämä näkyy nyt siinä niin kuin esimiestyössä tai näkyykö tällaisena aikana, miten sä Sirpa sanoisit? No tietysti Tokmannin kaltaisessa yrityksessä, meitähän on tänä päivänä yli 4000, niin valtaosa meidän väestä työskentelee siellä etulinjassa asiakasrajapinnassa meidän noin 200 myymälässä tai sitten varastolla joka päivä läsnätyössä. Vain noin 300 ihmistä sieltä pääkonttorista on osittain tai pääsääntöisesti etätöissä. Niin se luonnollisesti tuo sitten niin kuin siihen meidän viestintään, meidän toimintamalleihin niin kuin painotuseroja. Ja sen takia niin kuin iso painoarvo on tietysti sillä, että huolehditaan meidän siellä etulinjassa olevien työntekijöiden työturvallisuudesta ja jaksamisesta, koska siellä ne suurimmat riskit, jos ajatellaan koronaa, niin luonnollisesti on. Ja niin kuin sen takia meidän niin kuin iso viestintäpaino on siitä, että miten me turvataan ja annetaan heille niin kuin siellä oleville esihenkilöille niin kuin riittävästi tietoa ja niin kuin opastusta siitä, että miten niitä myymälöitä tulee johtaa. Ja tietenkin niin kuin sen takia meillä on niin kuin säännöllinen viestintäkanava käytössä, niin kuin jossa me kerrotaan meidän ohjeistukset ja että johon saa kysyä sitten jatkuvasti. Niin kuin jos on jotain kysyttävää, niin saa saman tien vastauksen. Sellainen vuorovaikutteinen kanava on luotu ja totta kai esihenkilöt sielläkin niin omalla käytöksellään, omalla johtamisellaan luovat mallin siitä, että miten meillä tästä työturvallisuudesta niin kuin huolehditaan.
ja että meillä käytetään kasvomaskia tai visiiriä ja meillä pidetään turvavälejä ja niin kuin he vievät sen turvallisuuskulttuurin sinne sitten paikan päälle, unohtamatta sitten sitä, että vaikka me paljon viestitään ja meillä on mä olen varmaan tämän vuoden aikana kirjoittanut noin 50 koronaviestiä meidän koko henkilöstölle, niin siinä täytyy myös muistaa sitten se etätyössä oleva väki ja että heille on myös tietynlainen niin kuin viestintä, aktiivinen viestintä käynnissä. Me tehdään myös videoita, meidän toimitusjohtaja tekee säännöllisesti videoita koko henkilöstölle, jossa niin kuin tavallaan kerrotaan, mikä on yhtiön tilanne. Niin kuin Tatu äsken sanoit, että kaikilla on sellainen näkyvyys siitä, että mihin mennään. Se on hirvittävän tärkeää, että missä me mennään, kuinka meillä jaksetaan, onko meillä niin kuin paljon sairastunutta vai eikö. Niin kuin, että ne ohjeet on myös niin kuin livenä varsin helposti saavutettavissa. Mutta se on semmoista tasapainoilua, mutta silloin kun tehdään läsnätyötä, niin tietenkin näin paljon kuin meillä 3700, niin kyllähän se viestintä ja ohjeistus ja kaikki se turvallisuudesta huolehtiminen, niin meidän työntekijöiden kuin asiakkaidenkin turvallisuudesta huolehtiminen, niin on siinä niin kuin ensisijaisen tärkeää ja sitä me eniten tehdään. Mitäs Tatu, sä ajattelet siitä, että varmaan tilanne aiheuttaa kuitenkin jonkunmoista henkistä painetta työntekijöille, niin miten esimiehet voi niinku tukea niitä omia tiimiläisiään sitten siinä arjen työssä? Ehkä se oman alaisen ja oman tiimin tunteminen on tosi tärkeä. Meillähän on hyvin paljon työntekijöitä suhteessa esimiehiin, että meillä on tosiaan noin 2000 ihmistä työskentelee Mehiläisen hommissa ja meillä on sitten semmoinen noin 700 esimiestä, että jos siitä käy laskemaan, niin tietysti monessa tehtävässä on hyvin vaikeaa huolehtia siitä jatkuvasta yhteydenpidosta, mutta kyllähän se johtamisen tavat on pitänyt ottaa uusia askeleita tällaisena aikana, että etänä työskenteleviä ihmisiä joudutaan varmasti ihan eri tavalla huomioimaan ja joudutaan puukkaamaan tapaamisia ihan niihinkin keskusteluihin, mitkä aikaisemmin on sitten tullut vaikka kahvipöytä ja muissa keskusteluissa siellä lähijohtamistilanteissa, mutta muita henkilöitä, jotka sitten työskentelee enemmän niin kuin tuolla on-site, niin sitten heidän osaltaan sitten on pitänyt jatkaa sitä hyvää johtamista ja säännöllisiä johtamiskäytäntöjä, jolloin pysytään sitten pulssilla, että mitä siellä tapahtuu, mutta komppaan Sirpaa tuossa äsken, että se oman tiimin ja ihmisen tuntemus myös kokonaisvaltaisesti, niin tiedetään mitä siellä taustalla on, jos esimerkiksi niin kuin kaikki ei näytä olevan ihan kunnossa. Kyllä. Tosiaan nyt kun tämä etätyömaailma on jatkunut tässä aika pitkään jo, niin on alettu puhumaan tällaisesta etätyöapatiasta, eli siitä, että kun me ei niin kuin kohdata toista ihmistä tai alkaa oikeasti tylsistyttää ne päivät, kun ne on joka päivä vähän niin kuin samanlainen ja ei ole sitä epäformaalia kanssakäymistä, miten esimies pystyy tavallaan niin kuin vaikuttamaan siihen, että ei syntyisi tällaista etätyöapatiaa tai mitä yksilön keinoja, tuleeko sulla Sirpa vielä? Tässä on paljon käyty hyvää keskustelua jo tästä, mutta tuleeko jotain mieleen? No tietysti se on totta, että etätöissä ollessa niin tietysti se yksilön oman työn johtaminen, se että ymmärtää, että ei ole niin kuin koko ajan töissä, vaan että työ ja vapaa-aika erottuu, niin kuin se korostuu. Ja sitähän esihenkilö voi hyvin niin kuin muistutella, että muistathan sä pitää ruokatauon ja ootko tänään niin kuin pitänyt taukoja ja ehkä muistuttaa siitä, että liikkuminenkin olisi hyvä juttu. Ja sitten meillä on tosiaan tällaista niin kuin, tällaisia tietokoneelle tulee säännöllisiä väliä, meillä tämmöinen break row, että sulla on niin kuin liikuntatuokio siinä työn ohessa, että muistutathan, että joka tunti pitäisi muistaa vähän niin kuin huolehtia siitä liikkumisesta, niin sitä ja niin kuin kannustetaan tällaista. Esihenkilö voi sitä muistutella, että muistapa pitää itsestäsi huolta. Ja sitten toki niin kuin meillä on myös aika monta tiimiä sellaista, jotka tekee tällaisia virtuaalisia kahvihetkiä, että niillä on tapana niin kuin aloittaa esimerkiksi viikko tämmöisillä maanantai-kahveilla tai sitten ne tekee sen perjantaisin tai näin, että se on semmoinen juttu, joka tietysti kans niin kuin sitä yhteisöllisyyttä
vähän niin kuin pitää yllä, koska sen kadottaminen on aika vaarallista ja ikävää, jos niin tässä tulisi käymään. Monessa työyhteisössä on ollut vahva me-henki ja sen niin kuin ylläpitäminen on niin kuin hirvittävän tärkeää. Sitten tietenkin kaiken näköistä voi kehittää. Voi kehittää kävelypalavereita, jos se on mahdollista, jos on niin kuin fyysisesti, että pidetään palaveri, mutta ollaan ulkona. Ja niin kuin tavallaan, että jotakin kohtaamista tulee. Ja meillähän ei ole niin kuin milloinkaan kielletty esimerkiksi pääkonttorilla työskentelyä, että meillä on paljon myös tiimejä, jotka on melkein koko tämän koronavuoden niin toiminut niin, että vuoroviikoin siellä on tietyt henkilöt, ne vaihtaakin niitä, että tulevat kohdanneeksi toisensa. Ja se on aika itse asiassa erittäin hyvä malli. Moni kokee, että jaksaa paremmin, kun on tämmöinen hybridimalli jo otettu käyttöön. Ja sitten on siinä myös se hyvä puoli, että pääsee niinä päivinä sitten valmiiseen ruokapöytään ja siellä sitten keskustelemaan, toki turvavälit huomioiden. Että tällaisia asioita tulee nyt mieleen. Joo, hyvä. Mites hei, itseohjautuvuudesta on puhuttu paljon ja viime vuosina, niin miten sä Tatu näet, että onko tämä aika nyt jotenkin lisännyt sitä itseohjautuvuuden tarvetta ja miten mahdollisesti sitä voidaan niin kuin työnantajan esimiehen puolesta tukea? Se on aina helppo heittää pallo, että olkaa yrittäjähenkisiä ja itseohjautuvia ja usein nämä ymmärretään vähän väärin. Lähtökohtaisesti ihmiset haluaa suoriutua parhaalla mahdollisella tavalla ja tehdä niin kuin hyvää työtä omassa roolissaan. Ja joskus esteenä sen hyvän onnistumisen edellä on se kenties yrityskulttuuri, jossa pelätään tehdä virheitä ja ollaan kenties hierarkkisessa mallissa, jos ei uskalleta tehdä asioita. Sitten toinen asia voi olla se, että ei itse asiassa ihan tiedetä, mitä mun pitäisi tehdä tai mitä multa odotetaan. Ja kyllä mä sen verran old school -tyyppi on, että mä uskon siihen, että jos ihmisellä on selkeä tehtävä ja missio omassa tehtävässä ja tietää, mitä häneltä odotetaan, ja häntä kohdellaan kunnioittavasti ja kulttuuri mahdollistaa sen, että pystytään niin kuin tekemään asioita ja rohkaistaan siihen, että voi tehdä asioita ja anteeksi saa helpommin kuin luvan, niin ehkä tällaisilla asioilla. Että kyllä mä kehottaisin silloin katsomaan sitä yrityskulttuuria, sitä esimiestyötä ja sitä, että onko kaikki niin kuin sillä tavalla nenät samassa suunnassa ja tietää, mitä odotetaan ja mihin ollaan menossa. Ja tässä viittaa vähän myös siihen alkuun, että se tilannekuva ja tietoisuus asioista olisi niin kuin kaikilla niin kuin yhtäläinen tai mahdollisimman yhtäläinen. Kyllä ihmiset silloin alkaa tekemään, kun ne tietää, mitä pitäisi tehdä. Kyllä, just näin. Semmoinen, hei, nyt on puhuttu siitä, että itse asiassa sairaspoissaolojen osalta niin tilanne olisi niin kuin menossa parempaa suuntaa, että viime vuonna sairaspoissaolot on laskenut isossa kuvassa. Ja minkälaisia ajatuksia tämä teissä herättää, että nyt kun pandemia sitten jonain päivänä on ohi ja ihmiset sitten palailee enemmän työpaikoille ja tilanne vähän muuttuu, niin onko tämä Sirpa, mitä ajatuksia sussa herättää? Onko tämä niin kuin oikea tilannekuva, joka meillä on vai tapahtuuko tässä jotain dramaattista? No, tämä on kyllä tosi hyvä kysymys. Siis mä en usko, että suomalaiset on nyt kertaheitolla koronavuonna niin jotenkin superterveeksi muuttuneet, että täällä ei enää sairasteta ollenkaan. Meidänkin sairaspoissaolot on, niin kuin kai tuntuu siltä, että niin kuin joka yrityksessä sairaspoissaolot on niin kuin avainhenkilön, asiantuntijoiden, konttorin, myymälän, varaston osalta niin tippuneet. Ja tietysti voisimme tuolla HR:ssä paukutella henkseleitä ja todeta, että kylläpä ollaankin tehty tosi hyvää työtä, mutta mä en usko siihen, että tämä tilanne olisi nyt jotenkin niin kuin dramaattisesti siitä muuttunut. Mä uskon, että on syntynyt jonkin verran korjausvelkaa, että ei ole hoidettu, ei olla menty hoitamaan niitä asioita, niitä ehkä sairauksia, jotka siellä on niin kuin ollut taustalla, ei ole menty leikkauksiin, asioita on lykätty. Sen takia, kun on aika paljon ohjeistettu, että pysykää kotonanne ja näin, niin mä uskon kyllä siihen, että sikäli mikäli tämä maailma normalisoituu ja korona joskus poistuu, niin kyllä siitä myötä myös ne sairaspoissaolot sieltä niin kuin tulee enemmän sille entiselle tasolle. Joskin varmaan niin kuin käsihygienia on toivottavasti parantunut pysyvästi ja se jotakin auttaa. Mutta se tuo myös tämä tilanne jonkinlaisia pelkoja minun mieleen, että miten paljon siellä on sitten niin kuin
sellaisia henkilöitä, joita ei ole niin kuin hyvin johdettuja, jotka on jätetty sillä lailla yksin, että siellä on päässyt syntymään sitten esimerkiksi alkoholisoitumista tai pitkäkestoista masennusta tai muuta, että ne vähän jännittää. Mitä onko sulta jotain lisättävää tähän Sirpan ajatuksiin? Joo, siis meillä ei ole sairauspoissaolot alentunut, vaan kyllä ne on kasvanut. Ja osittain siihen on sit luonnollinen syy myös se, että meidän pitää huolehtia siitä, että meillä ei varmasti kukaan ole sairaana töissä, kun me hoidetaan ihmisiä. Ja ollaan pystytty myös huolehtimaan meidän asiakkaiden ja asukkaiden turvallisuudesta toisaalta sitä kautta, että ollaan pidetty kynnys hyvin matalana siihen poissaoloon. Se, mikä on erittäin huolestuttavaa, on nämä mielenterveys- eli F-diagnoosien kasvu. Ja tämä on erityisesti tapahtunut niiden ihmisten osalta, jotka on etätöissä. Ja se on tietysti todella huolestuttava suunta ja voi johtaa sitten niin kuin todella pitkiin poissaoloihin ja jopa sitten työkyvyn pysyvään heikkenemiseen. Ja toki sitten tiettyjen niin kuin normaalien infektiosairauksien väheneminen, niin se on ihan luonteva jatkumoa sille, että ihmiset huolehtii paremmin käsihygieniasta ja suojaa itseään sit paremmin, niin kyllä siinä sitten vatsataudit ja flunssat ja influenssatkin vähenee samalla kun sitten on näitä kontakteja vähennetty. Että tämmöisiä samanlaisia havaintoja, mutta myös sitten toi mielenterveyspoissaolojen kasvu niin on huolestuttava. Kiitokset. Mennään vähän eteenpäin tästä vielä, niin nyt mä haluan kysyä teille molemmalle sellaisen kysymyksen tässä lopussa, että miten teillä omat ihmiset, miten Sirpa sun oma tiimi jaksaa tällä hetkellä, minkälaisia ajatuksia sulla on omasta HR-tiimistä, että miten siellä jaksetaan. Vuosi ollaan eletty, aika erikoista aikaa. No, me ollaan tehty pari työhyvinvointikyselyä tässä lähiaikoina. Ja sen kyselyn perusteella niin tietysti näyttäisi hyvältä, että siellä niin kuin jaksetaan ja voidaan hyvin. Mutta mä toisaalta kyllä niin kuin koetan johtaa niin kuin ohjeistan. Eli pidän säännöllisesti näitä etäpalavereita ja sitten myös tämmöisiä live-tapaamisia. Mä käyn itse aika paljon tuolla pääkonttorilla ja siellä joukkuepalaverissa olen itse paikalla ja siellä aina on noin puolet joukkueesta paikalla. Ja sillä lailla, että niin kuin se ei ole ihan, mulla ei ole sitä hävinnyt sitä tatsia siitä mun joukkueesta, kuin siellä jaksetaan. Ja koitan myös niin kuin näyttää sitä valoa sinne tunnelin päähän. Ja meillä on tietysti ollut, niin kuin, että me ollaan aika paljon myös huomioitu meidän henkilöstöä kuluneen vuoden aikana, että ollaan niin kuin annettu pieniä lahjoja ja semmoisia pieniä juhlatilaisuuksiakin voinut pitää oman porukan kanssa vaikka sitten etänä, että ikään kuin sitä team spirittiä on pidetty siellä yllä. Ja mä luulen, että sillä on kuitenkin merkitystä. Ehkä niin kuin, no nyt tämä ei liity mun omaan tiimiin, mutta on pakko mainita, että joulun alla me kun meidän myymäläväki oli tosi väsynyttä siellä ja vähän peloissaankin, kun jouluostoksilla käytiin ja paljon ja oli niin kuin vähän ruuhkiakin, niin me tarjottiin niille tällainen hartiahieronta siellä jokaiselle työaikana, semmoinen puolen tunnin hartiahieronta, niin se niin kuin tuli semmoinen tunne, että musta välitetään. Niin ei se ole iso asia ole, mutta että jotain pieniä eleitä voi tehdä sen niin kuin tavallaan sen team spiritin pitämiseksi ja mä pidän näitä säännöllisiä tapaamisia ja mulla on mun oma tiimi, niin kyllä mä niin kuin noisen päivittäin joka toinen päivä olen niin kuin puhelinyhteydessä ihan lähitiimin kanssa ja sitten toisaalta ne on niin aktiivisia ihmisiä, että jos minusta ei kuulu, niin ne kyllä soittaa. Mitäs Tatu, mitä sä koet oman tiimin hyvinvoinnin olevan vuoden koronapandemian jälkeen? Minkälainen fiilis sulla omassa porukassaan? No, mulla on tällä hetkellä tiimi aika hapoilla, että kyllä ovat tosi väsyneitä. Eli viime vuosi me tehtiin todella iso HR-järjestelmähanke koko vuosi ja sitten me jouduttiin omaa toimintaa sopeuttamaan vuoden aikana, joka generoi meille lisätöitä ja on kuitenkin business sitten rullannut tosi vahvasti ja kova kasvu joka liiketoiminta-alueella ja uusia yrityksiä tullut jo vuodenvaihteessakin aloitti muutaman 100 työntekijän ihan uusi yritys ja me ollaan integroitu sitä meidän systeemeihin, niin kyllä meillä porukka on
aika väsyksissä. Mä oon sanonutkin, että vaikka nyt Sirpa voi olla ehkä eri mieltä, mutta mulla on vähintään Suomen paras HR-tiimi. Ei ole, kun mulla on. Mutta kyllä ne oikeasti on huippuporukkaa, mutta kyllä ne väsyksissä on, enkä mä voi sitä kiistää. Ja tietysti yritän tehdä parhaani sen mukaan, että saataisiin sitten niin kuin meillä porukan niin kuin työ- ja vapaa-ajan tasapaino kuntoon ja sitten toisaalta myös se spiritti nousemaan. Että pitää varmaan ottaa toi hartiahieronta ja Mr. Tokmanni käymään vaikka. Niin. Kuulostaa hyvältä. Ihan ilmainen vinkki. Ilmainen vinkki Sirpalta. Niin. Kiitos paljon Sirpa ja Tatu tästä keskustelusta. Niin kiitokset. Kiitos Andre. Kiitos.